oli siinä teidän edessänne päätuomarina Pekka Käyhkö, syötönvalvojana Seppo Suuronen, kakkostuomarina Jouko Siitonen, kolmostuomarina Timo Martikkala, takarajan valvojana Juhani Yli-Hirvelä. Niin, suora tilannehan mitalisarjassa on se, että Seinäjoella on pisteitä koossa 8, Hyvinkää ja Alajärvi ovat sitten seuraavina 3 pistettä perässä, ja neljäntenä on Jyväskylän Kiri. Ja kun viimeisen viikonlopun ensimmäinen kamppailu on alkamassa, on tilanne kihelmöivän jännittävä sikäli, että näillä 3 ensin mainitulla joukkueella on vielä kullakin mahdollisuutensa aina mestaruuteen saakka, mutta suurimpana mestarisuosikkina on siis Seinäjoki, jolle riittää voitto näistä 2 ottelusta jommasta kummasta. Seinäjoen Ari Rintarahto-joukkueensa kapteeni heitti mailan Pekka Käyhkölle, joka sitten ojensi sen Pekka Peltomäelle, Alajärven joukkueen kapteenille. Ja siinä nyt sitten kaikki juonet koetetaan, jotta saataisiin valita ensin, mennäänkö ulos vai mennäänkö sisälle. Ja tietysti Seinäjoki, joka tämän hutunkeiton voittaa, Seinäjoki valitsee ulko. Peli. Lukkarina Timo Heimonen. Siepparina Hannu Ahvenniemi. Ykköspesä Ari Rintarahto. Kakkospesä Jukka Peltoniemi. Kakkospolttaja Hannes Rajala. Kolmospolttaja Jari Kyynelä. Kolmosvahti Tapio Ristilä. Kakkoskoppari Jari Karjanlahti. Ja kolmoskoppari Esa Mäntymaa. Siinä Seinäjoen ulkokenttäjärjestys. Ja ottelun lyöjänä aloittaa Alajärven Seppo Perälä. Uudesti kotiuttanut ensimmäisellä merkki päällä, hidastettu keskelle. Perälä tulee vauhdilla ja Alajärvi johtaa 1-0. Ja takapesät ovat täynnä Perälällä 3. puolella. Ja toinen lyönti oli merkattu keskelle ja siinä sitten haparointia polttolinjalta. Näin tulee 1-1 tilanne, mutta samanaikaisesti sitten kolmoselle edennyt juoksija poltettiin, joten toinen risti taululle. Sinne Rajalan yli nätisti ja Karjanlahtikin tulee yllätettyä. Näinköhän tässä tulee ottelun ensimmäinen kunnari? Kyllä tulee. Etula pääsi siinä lyömään. Karjanlahti oli siirtynyt liian keskelle kenttää. Ja Etula näki tämän, käytti tilanteen mainiosti hyväkseen. Tyhjään kenttään tosin, mutta joka tapauksessa kunnari. Ja näin Alajärvi siirtyy 2-1 johtoon. Kaunis lyönti Jouko Etulalta. Tämä on sitten Tapio Ristilä lyöntivuorossa ja Ristilä onkin viimeinen lyöjä. Rintarahto on lyönyt 1 kunnarin ja 17 tavallista. Runkosarjan aikana kaunis lyönti ja tuossa ei Rajalalla ole vaikeuksia, vaikka Peltomäki hyvin varmistikin. Peltomäki yrittää tappaa kolmoselle, mutta juoksija ehtii sinnekin. Ja näin Rajala tuulettaa ehdittyään kotiin Rintarahkolta oivallinen kakkospuolen lyönti. Ja näin tilanne tasan 2-2. Katsotaan nyt sitten. Ensimmäinen lyönti ei ollut merkattu, mutta kaunis puhkaisu kakkospuolelle. Peltomäki sen kuitenkin hyvin hakee. Juokse tulee ja mies kärryää kolmoselle. Siitä tulee toinen risti taululle, mutta myöskin juoksu. Ja näin Seinäjoki on siirtynyt ottelussa ensimmäisen kerran johtoon 3-2. Rajalla. Merkki päällä. Hidastettu varsilyönti keskelle ja se taitaa riittää. Vainion heitto, mutta Rajala lähti jälleen niin hyvin merkistä, että hän ehtii kuin ehtiikin. Näin Seinäjoki johtaa 2 juoksulla. Lyöjänä tässä oli siis Hannu Ahvenniemi. Kari Heimonen siellä kolmospesällä. Ei ainakaan vielä toiseen lyöntiin ollut merkkiä. Sen Vesa Vainio ottaa. Sitten korkea koppi Pekka Peltomäelle. Hän ei ota sitä. Paha korkea komppu ja Heimonen aavistaa. Hän lähtee liikkeelle ja ehtii. Kyynelän 3. lyömä juoksu jo tässä ottelussa. Siinä
pieni oikosulku ehkä Pekka Peltomäelle, että hän ei lähtenyt tuota lyöntiä vastaan ottaakseen siitä koppaa. Katos poikaa, kun yritti kovaa tuonne kakkospuolelle, mutta se oli kohtalokas lyönti, sillä siellä oli Jukka Peltoniemi paikallaan. Ottaa kiinni, tappaa kolmannen miehen tuohon ykköspesälle ja Seinäjoen mailajuttien mestaruusjuhlat ovat alkaneet. Ne ovat alkaneet niin tuolla katsomossa kuin täällä kentälläkin. Seinäjoki on voittanut tämän ottelun. Onko se voittanut sen juoksuin 5-2? Se ratkeaa tuossa seuraavassa sisävuorossa, jolla ei enää ole merkitystä. Se on selvää, että Seinäjoelle on tullut toinen Suomen mestaruus yleisessä sarjassa.